Puheenvuoroni aiheena on työelämätaitojen oppimista tukeva arviointi. Koulutuksen tulisi vastata työelämän todellisia tarpeita ja painottua asianmukaisesti opiskelijoiden kompetenssien kehittymiseen. Tietäminen ei ole tulevaisuuden valtti työelämässä, vaan kyky hankkia tietoja ja soveltaa sitä taidokkaasti aitojen ongelmanratkaisuun ja innovatiiviseen kehittämiseen. Kaiken tasoisen opetuksen tulisikin tukea kriittistä ajattelua ja autenttisten tilanteiden hallintaa. Arviointi on parhaimmillaan osa opetusta ja sen rinnalla etenevä jatkuva prosessi. Kartoitimme keväällä 2013 Innokomppi-hankkeen puitteissa Laurea Leppävaarassa käytössä olleita arviointimenetelmiä. Tulosten mukaan etenkin ryhmätyön arviointia on syytä miettiä tarkemmin ja kehittää sille luotettavia mittareita. Hyvin adaptoidut ja testatut arviointimenetelmät varmistavat luotettavan ja käyttökelpoisen tiedon saamisen oppimisprosessista ja sen yksilöllisestä etenemisestä. EU on myös korostanut äskeisessä julkilausumassaan arvioinnin kehittämisen tarpeellisuutta, painottaen etenkin ongelmanratkaisua, kriittistä ajattelua, yhteistyötä ja yrittäjähenkisyyttä. Perinteinen käsitys arvioinnista painottuu arvosanan antamiseen ja lopputulokseen, niin sanottuun summatiiviseen arviointiin. Toisaalta arviointi voidaan nähdä jatkuvana prosessina, joka etenee osana opintojaksoa ja ohjaa opiskelijan ja ryhmän oppimista, jolloin puhutaan formatiivisesta arvioinnista. Itse- ja vertaisarviointia voidaan kehittää hyödyntämään opettajan arviointia ja opiskelijalle annettavan palautteen merkittäväksi osaksi. Tehokas opetus ja oppiminen perustuu interaktioon, missä arviointi on keskeisessä asemassa. Arviointi edesauttaa opetuksen sopeuttamista opiskelijoiden oppimisprosesseihin ja siihen liittyviin todellisiin tarpeisiin. Arvioinnilla tarkoitetaan kaikkia niitä toimintoja, joilla opettaja ja opiskelija ja vertaiset tuottavat tietoa oppimisprosessista ja sen etenemisestä, taitojen ja kompetenssien kehittymisestä. Seuraavassa haluan kertoa teille arviointikäytänteistä selvityksemme valossa, joka käsitti haastattelututkimuksen ja erillisen workshopin opettajille. Keväällä 2013 toteutimme haastattelututkimuksen yksilökohtaisena teemahaastatteluna. Tarkastelukohteena oli Innokomppi-projektissa testattavana ollut mittari, niin kutsuttu innovaatiobarometri. Se koostui kysymyksistä, joita käytettiin niin itse- kuin vertais- ja opettaja-arvioinnissa. Kontekstina oli kaikille Laurea Leppävaaran opiskelijoille yhteinen opintojakso palveluinnovaatioiden kehittäminen. Opintojakson toteutus pohjautuu eri alojen opiskelijoista koostuvissa ryhmissä tehtävään työhön. Haastattelijana toimi lehtori Anne Hakkarainen, joka myös litteroi aineiston. Analyysistä vastasi yliopettaja Jarmo Heinonen. Haastatteluun osallistui 6 opettajaa, 6 opiskelijaa ja 6 yrityselämän edustajaa. Tämän rinnalla toteutettiin workshop, johon osallistui muun muassa samoja henkilöitä kuin haastattelututkimukseen. Workshopin tavoitteena oli saada ehdotuksia testattavan mittarin jatkokehittämiseen. Laurean LBD-ympäristö suosii ryhmässä tapahtuvaa oppimista. Järjestäydyttyään ryhmät toimivat usein varsin itsenäisesti. Tapaaminen opettajan kanssa vaihtelee laadultaan ja luonteeltaan. Ääritapauksissa opiskelijat tuottavat työnsä täysin keskenään
ja opettaja-arviointi voi siten kohdistua vain lopputuotteeseen. Haastattelututkimuksen tulosten mukaan opiskelijat vierastavat itsearviointia. Vertaisarvioinnin moni opiskelija kokee arvosteluksi ja siksi harva haluaa ilmaista negatiivisia asioita opiskelutovereistaan. Vain ani harvoin opiskelijat antavat väheksyvää tai kielteistä palautetta opiskelijatoveristaan. Varsinkin ahkerat ja kunnianhimoiset opiskelijat toivovat, että heidän yksilölliselle suoritukselleen annettaisiin enemmän arvoa ja tunnistettaisiin, ja se nimenomaan erottuisi selvästi ryhmässä olleista vähemmän aktiivisten opiskelijoiden saamasta arvioinnista. Selvityksessä keskiössä olleelle opintojaksolle osallistuu keskimäärin 120 opiskelijaa joka kerta. Yksittäisellä opettajalla on keskimäärin 20 opiskelijaa ohjattavana. He tapaavat opiskelijatiimin keskimäärin 5-8 kertaa kyseisen 10 pisteen opintojakson aikana. Opettajat ovat hyvin kiinnostuneita vertaisarvioinnista ja odottavat saavansa sen kautta tietoa ryhmästä ja sen toiminnasta. Kun jokaisen pienryhmän jokainen opiskelija arvioi toinen toisensa, kertyy opettajalle suuri määrä palautetta läpikäytäväksi, 60-90 arviointia. Tämän vuoksi pääosa opettajista hyödyntää vertaisarviointia vain opintojakson lopussa ja silloinkin aineiston läpikäyminen on varsin työlästä ja haastavaa. Kun oppiminen tapahtuu ryhmässä, tulisi ryhmän toiminnasta, ryhmädynamiikasta, yksittäisten opiskelijoiden sitoutumisesta ja panoksesta sekä tiimityöprosessista, mukaan luettuna tiimityön johtaminen, roolit ja tehtävät, saada runsaasti tietoa. Aikaisempien tutkimusten valossa nämä tekijät kuvastavat ryhmätyötä ja sen tehokkuutta suhteessa työelämäkompetenssien kehittymiseen. Selvityksemme perusteella näyttää ilmeiseltä, että arvioinnin kehittäminen LBD-ympäristössä vaatisi lisäponnistuksia. Tarvetta olisi luotettavalle arviointityökalulle, joka on helppo, ymmärrettävä ja kannustaa opiskelijoita panostamaan arviointiin. Keskeistä on, että opettaja saa arviointityökalun tuottaman tiedon helposti ja nopeasti analysoitua ja pystyy hyödyntämään sitä opiskelijapalautteen antamisessa ja ryhmätyön ohjaamisessa kautta sen koko prosessin. Käyttäjän kytkeminen tähän kehittämisprosessiin palvelumuotoilun keinoja käyttäen siten, että nämä loppukäyttäjät, opettajat ja opiskelijat ovat siinä kehittämistyössä keskiössä, varmistaa sen, että tämä kehitettävä työkalu tuottaisi opiskelijoille, opettajalle ja työelämäpartnereille heidän tarvitsemaansa apua tai pikemminkin palvelua. Kiitos.